Eikä mulla mitään salaattia hampassa, ei varmaan. Pitäisikö lähteä viime kaudesta lyhyesti? No aikamoinen viime kausi oli, että siellä on kuitenkin parit arvokisat ja Jenkkilässä. Ja, no Suomessa nyt ei tietty mitään niin maailmaa mullistavaa, semmoista tasasta paskaa, mutta arvokisoja sitten enemmän. Ja tosiaan MM nyt siellä oli ensin marraskuussa ja sieltä pari kultaa kotiin ja sitten kävin Jenkkilässä ja se oli vähän vaihteleva kausi oli ja en ihan koko kautta pystynyt olemaan, kun meillä oli naisten EM:t päällekkäin, että US Open ja yksi kisa sieltä jäi välistä, mutta alkoi ihan kivasti, pääsin tosi vaikealla hoidolla jatkoon, jatkopelit meni kyllä sitten aika penkin alle. Sitten seuraavassa kisassa PT-kuita jouduin pelaamaan, niin en päässyt PT-kuusta läpi, mikä oli aika noloa mun mielestä. Ja sitten mentiin Queensiin, mikä oli sitten aika vaikea, tai kaikille muille näytti helpolta ja mun kanssa samassa pöydässä heitti sitten Queensin voittaja Erin McCarty ja sille näytti kauhean helpolta, mutta en mä sitten ikinä keksinyt sitä samaa kuin se. Ja sitten laitoin sieltä kotiinkin jo viestiä, että en mä tiedä miksi mä oon täällä, että en mä kuulu tänne ja ei niinku voisi lähteä kotiin vaan. Ja no sitten oli siinä yksi väliviikko ja käytiin vähän Stormin tehtaalla, se oli aika siistiä käydä siellä, pyörähtää ja testailtiin vähän palloja ja sitten oli Summer Series ja siinä sitten ensimmäisestä kisasta pääsi jatkoon heti ja sitten pääsi vähän lisää jatkoon ja sitten ihan finaalimatsi asti ja siellä nyt sitten toinen sija, mikä ei vähän hampaankoloon, mutta ihan menin sen mukaan mitä päätin ja keilasin sen mukaan ja ei siinä kovia vastustajahan siellä on ja sitten seuraavan päivänä heti tietysti alkoi seuraavan kisan karsinta ja siinäkin pääsi vielä jatkoon heti vielä trepaankin, että mulla on teka PvP ja trepa siellä ja näin. Ja siinä jatkopelit ei mennyt enää ihan niin hyvin ja sitten alkoi ehkä puhti jo loppua kesken ja oli aika intensiiviset muutama päivä, kun kaikki oli tietysti putkeen. Meillä ei ollut välipäiviä siinä yhtään. En kolmannessa päässyt jatkoon. Sitten tulin kotiin, viikon kotona, sitten naisten EM:iin. En oikein tiedä millä pyhällä hengellä siellä sitten oltiin enää, kun akkuaika loppu tietysti kaikesta. Mutta siinä singlestä pronssia ja parista pronssia ja sitten tosiaan All-Event hopeata ja sitten tietysti kaiken kruunus joukkuekulta. Ja sitten vielä pitää ehkä sen verran itse mainita, että varmaan uran hienoimpia kymppiruutuja. Se finaali kymppiruutu sitten Saksaa vastaan aika paljon ja mun harteille sitten oli niinku käännettävissä vielä. Periaatteessa oli jo saksalaisten käsissä, mutta sain siinä sitten tehty tärkeän tuplan ja 4 pois. Mutta joo, aikamoista vuoristorataa on ollut. Aika paljon on ollut kaikkea. Nyt taas uuteen kauteen. Mites jenkkireissusta, niin mikä sulle jäi niinku päällimmäisen siistein asia siinä reissussa? No kyllähän se tietysti pitää sanoa se ihan se finaali, mutta kyllä mä melkein sanoisin jopa se niinku semifinaalimatsi. Mä sain ja kautta jouduin heittää Noraa vastaan. Nora oli mun kämppi siellä, Nora Johansson. Ja meistä on tullut sen kanssa niinku tosi hyviä kavereita. Ja se, että sai siinä kohtaa pelaa sitä kohtaa, kun ekaa kertaa pääsee PvP-showhun, niin se oli jopa helpompi, että oli joku tuttu siinä niin kuin vastassa. Ja pelattiin hyvin, tai niin kuin, silleen se oikein lähtenyt pelikäyntiin, mikä sitten helpotti tietty mun tekemistä, mutta tavallaan se, että miten pystyy kuitenkin tuommoisessa tilanteessa pelataan ammattilaistittelistä, niin voi niin lämminhenkisesti kuitenkin pelata. Ja sitten ihan samalla tavalla oltiin ystäviä heti jälkeenkin ja pelinkin aikana. Ja sitten hän oli siinä kannustamassa. Kyllä se ehkä kuitenkin se jopa finaalimatsi ohi menee. Milloin osa-alueella sä oot kehittynyt viimeisen kauden aikaan eniten? No jos nyt ihan tommonen helppo, niin uretaanikeilaaminen. Et sitten mulla on ehkä pieni ego-hitti, että MMissä Hongkongissa keilasin uretaanilla sitten ekaa pari päivää lukuun ottamatta ja niillä tuli MM-mitalleja. Mutta siis uretaanikeilaaminen, mutta ihan niinku muuten semmonen niinku yleinen niin kuin rauhallisuus. Et mä en ole ehkä ikinä ollut kauhean kova jännittäjä silleen, että se näkyy ulospäin, mutta nyt kun oli tuossa PvP-matseja ja sitten oli ne just EM:ien matsit ja MMissä triossa oli monta kertaa, kun mulla oli pakko tehdä joku kaato vai tupla sitä aina ankkurina, että me voitettiin matsi. Tavallaan se, että noissa on pysynyt tosi rauhallisena. Vähän niin kuin melkein voi sanoa, että ei niin kuin jännitä, mikä ei varmasti pidä paikkaansa, mutta niin kuin vähän tuntuu siltä. Onko sulla joku metodi, millä sä saat rauhoitettua itsesi? Mä yritän tehdä kaiken niin kuin ekstra hitaasti. Silleen, että se ei ehkä näytä ulospäin niin hitaalta, miltä se tuntuu musta, mutta mä lähden tosi helposti juokseen ja tekee kaikkea tosi nopeasti. Että ihan kuin olisi kauhean kiire, sitten se menee silleen juosten kustu, heitto ja näin. Niin ehkä se, että mä teen kaiken ekstra hitaasti ja pari hengähdystä siihen alkuun aina, niin
saa rauhoituttua. Mä kysyn itse asiassa Nooraltakin, keilailun ulkopuolella, onko se jotain harrastusta tai intohimoa keilailun ulkopuolella? No tällä hetkellä, no en tiedä voiko harrastukseksi tai salilla mä käyn, mutta en ehkä sitä ihan intohimoksi vielä sanoisi, mutta siis tällä hetkellä se, että mä käyn koulussa, niin se on tällä hetkellä mulla aika iso henkireikä oikeasti. Että aikaisemmin keilailu on ollut se henkireikä, mistä pääsee koulusta pois, niin nyt periaatteessa se, että saa olla koulussa, niin se on mulle henkireikä niin kuin keilailusta. Et nyt on niin kuin ekaa kertaa semmoinen, että mulla on tosi hyvä kaveriporukka siellä ja on hyvin porukoissa ja on hyvin kavereita ja on semmoinen asia, mikä niin kuin selkeästi kiinnostaa. Niin. Se on ehkä jopa tällä hetkellä menee aika korkealle. Mikä susta tulee? Fysioterapeutti. Joo. Ehkä 1,5 vuotta vähän ehkä venahtaa nyt, koska nyt syksy kun alkaa, niin mä jätän mun ensimmäisen kurssin tekemättä. Tehtiin nyt tämmönen radikaalimpi muutos, että jätän ekan kurssin tekemättä ja keilaan ja menen vasta lokakuun ekalla viikolla sitten mukaan harjoitteluun, kun meillä on harjoittelu. Niin sen verran koulu antaa kyllä myöden ja tukee silleen. Haluatko sanoa suomalaiselle keilailijalle jotain terveistä? Ehkä se, mitä tässä nyt on paljon puhunut ja paljon on niin kuin ollut ihmisten kanssa tekemisiä, jotka ei ole niin kuin keilannut tässä jo takana niin kuin koko elämää, niin älkää antako periksi niin helposti, kun moni meinaa antaa, koska tämä on niin kuin tosi hieno laji ja tämä on semmoinen, missä voi olla niin kuin ihan koko loppuelämä ja vaikka hetkittäin tekee mieli hakkaa päätä seinään, mutta kyllä tämä antaa myös ihan hirveästi se, että pysykää niin kuin lajissa mukana ja keilatkaa ja menkää oman kotihallin ulkopuolelle, Herran Jumala. Sehän alkaa tylsistyä, kun on koko ajan samassa hallissa, menkää kokeilemaan muutakin. Siinä saa myös sitä ehkä omanlaista intoa myös lajiin, kun alkaa tutustua uusiin paikkoihin. Ja tässäkin yksi Tampereella keilaava, kuka on alkanut vähän tulee lajiin mukaan, niin heti jo, että keilatkin kuulostaa häirilaiset tuolla ja pallo kopsahtaa häiritävällä tonne, niin sekin ehkä saa semmoista uutta intoa lajiin. Niin, ja tutustuu uusiin ihmisiin. Niin. Kyllä tässä on aikamoinen, vaikka piirit on tosi pienet, mutta ei mulla olisi näin montaa maata käytynä tai näin montaa kaupunkia käytynä tai näin kokemusrikas elämä oikeasti kuin jollen keilaisi. Niin keilatkaa ja reistatkaa. Ottakaa kaikki ilo irti. Pelti, onko sun vielä jotain? Kiitos. Kiitos.